Elikkä mä värjään tukkaa, sitä on vähän värjätty, mutta mä värjään lisää. Yritin tehdä video, mutta kun se meni pikkusen pieleen. Ihan pikkusen. Ja siis mulla on tossa nyt noita. Ja mä en tarvii oikein kauheasti tähän. Ja elikkä tää näyttää suunnilleen täältä. Sitten me rasvataan mun naama. Niveän ihan tavallisella rasvalla. Kaikki paidat menee tähän. Okei, no niin, ihan sama. Sitten me, siis niin kuin mä sanoin, elikkä otetaan tätä rasvaa käteen. Ei niin paljon. Sitä pistetään vain vähän. Okei, vain vähän, eli todella paljon tuli laitettua. Mun pitää laittaa niihin kohtaan, missä mulla on punaista, eli finneihin. Ja tonne ja tonne. Kaikkialle finneihin esim. Pitää pistää rasvaa, muuten ei ikinä lähde. Johonkin voi pistää rasvaa. No niin, kaikki kohdat on rasvattu. Odotetaan vähän aikaa, että nää kuivuu. Eli odotetaan, että nää kuivuu. Nää kuivuu. Siis nyt heti. Sori, mun sulla näkyy sillä. Mutta odotetaan, että nää kuivuu. Sillä aikaa sitten. Elikkä nyt tää rasva siis kuivui. Ja nyt tavallaan siihen pääasiaan. Elikkä meikkaamisen. Elikkä meikkaaminen on sitä vaihe. Se on tänne videon tarkoitus. Elikkä aineet on niinku nyt selvät. Elikkä aineet on tämä ja kaikki on niinku puolipunoja. Tai no ei nyt kaikki sentään. Tämä ja sitten tää ja tää. Aloitetaan nyt helpoimmasta vaiheesta. Elikkä ei sitä pitää luulettaa, vaan harjauksesta. Tukka pitää aina olla nätisti ennen kuin alkaa mitään touhuamaan. Elikkä sitten seuraavan helpoimmasta. Tää oli seuraava helppo juttu. Pistetään pinni tonne, että näytetään vähän hienommilta. Sitten helppo juttu. Joo, niin. Tuoksuu hyvältä bileissä. Noi bileet ei ole edes tulossa. Sitten otetaan tätä. Eikä tästä lähtee ihan vähän väriä. Tärkeintä, että tästä lähtee väriä. Joka väri tekee tälleen. Joo. Nyt sitä ollaan pistetty tarpeeksi. Sitten. Tää on tyhmää. Mut me otetaan tämmönen. Tää loppuu ihan just. Elikkä tämmönen, mikä tää on? Flutter Shine Gloss. Ja laitan niinku tälleen. Tää on ehkä mielettömän järkyttävä idea. Joistain varmaan. Otetaan tälleen niinku tähän vähän pinkkiä. Eikä näin. Näin. Sitten laitetaan siihen tämmöstä punaista.
Tää punainen on tosi hyvä väri. Näin. Sitten pistetään ihan tavallista baby-lipsiä. Pinkkiä. Näin. Sitten maailman mahtavin vaihe. Laitetaan ihan vähän. Nää näyttää niinku aidoilta. Okei, nyt meni liikaa. Eikö niinku näin. Joo. Sitten siihen vaikeimpaan vaiheeseen. Kun ollaan saatu huulet valmiiksi, niin tämä siis L'Oreal Paris. Color Paris. Pistetään tätä. Tää ei oo siis meikkihaaste, vaan tää on ihan tämmönen. Miten mä meikkaan nykyisin. Ehkä näin. Joo, eikä sit kun ollaan valmiita, niin joo. Sitten kun ollaan valmiita, niin näytetään miltä näet. Silmät on ton näköiset. Sitten suu on tommonen. Joo. Tää on ihan hieno tyyli tämmöiseksi kauniiksi. Nyt koklatkaa. Suosittelen. Joo, moi!